No niin, ja nyt taas jälleen kerran meillä olisi yksi sähköauto täällä Äijä-kanavalla testissä ja esittelyssä. Ja kyseessähän on tää ehkäpä tämän hetken suosituin täyssähköauto, eli Volkswagenin ID.3. Tämän näköinen peli. Tämähän alkaa olla jo tuttu tuolta liikenteestä. Semmoista voisi sanoa, että Golfin kokoluokkaa. Ja ensimmäinen kerta nyt sitten allekirjoittaneella tällaisen auton ratissa. Ja täytyy sanoa, että tämä on myöskin potentiaalinen seuraava auto itselleni. Joo, ja golf-mailatkin, ne mahtuu näköjään aika kivasti ja golf-kärry tonne mukaan, että toki ton saa ton takapenkin tuosta kaadettua. 3 mailat mahtuu ja 3 ihmistä. Jopa 3 mailat kertoo auton omistaja ja 3 ihmistä, että kyllä nämä tilaihmeitä on. Elikkä nyt siis... Tässä on kaikki. Elikkä tässä... Siitä tulee painetaan kun pysähdytään. Joo. Ja R kun käännetään. Noin. Alas, näin päin aina menee alas pakiksi ja sitten... Noin päin, niin... ylös. Joo, okei, selvä. Onko tässä käsijarrua? Ei, se lähti pois. Joo. Joo, no niin, eli tosta vaan sitten kaasu. No, joo. Tosta näkee sitten. Joo. Mun täytyy vähän totta. Joo, siirrä vaan, ei oo mitään. Noin. Joo, tässä kyllä niin kun tuntuu olevan tilaa ihan kivasti. Tämmönen pikkusen futuristisempi tää ilme kuin Golfissa, joka siis ulkotiloiltaan on samaa koko luokkaa, mutta tässä siis jotakuinkin Passatin tilat. Semmoinen pieni humina kuuluu. Onko tää niin kuin, siis joku tällainen keinotekoinen vai tuleeko se renkaista vai? Se voi tulla renkaista tai sitten tuosta puhaltimesta. Joo. Mulla se on automaattisella. En ole tarvinnut koskea siihen kertaakaan. Joo. Toimii hyvin. Tuommoinen niinku pieni vinkuna. Ilmeisesti näissä uusimmissa sähköautoissa on pakollinen niinku hitailla nopeuksilla, että kuuluu ulospäin pieni semmoinen humina, että jalankulkijat ei pelästy. Sitten tuossa on toi B, niin sillä sä saat sen. Noin kun sä taan, että se rupeaa jarruttaa. Tääkin on nyt sitten tommonen LCD-näyttö. Eli tässä ei ole sillä tavalla semmoista niin kuin analogista mittaristoa. Joo, ei mitään. Joo. Sitten kaikki toimii periaatteessa tosta noin. Tuolta lähdetään liikkeelle. Tuosta lähdetään hakemaan mitä tarvitaan. Joo. Puhelin, kun on Apple-puhelin, se toimii tosta. Sitä kautta äänet, kaikki muut tulee täältä ja sieltä saa navigoinnit ja radiot ja puhelimet ja auton erilaiset jutut, missä saa nois sisätilan lämmitykset tai mikä se nyt on nimeltään talvisin. Niin. Sitten niitä saa etänäkin kuulemma tehdä ja pystyy katsomaan. En ole vielä säätänyt niitä, sen muun muassa. Onko tässä jotain tämmöisiä erilaisia moodeja, sporttia, ekoja? No ne on tossa, tulee tosta just tosta. Aha. Sieltä löytyy, mutta tää on riittänyt tää. Niin tää on niinku normi, perus. Joo. Sitten jos sä haluat takaisin tuolle D:lle, niin sä painat vaan sen noin, se menee sinne. Okay. Aina pistetään tonne taaksepäin. Joo, okei. Logiikka on siinä. Joo. Kyllähän tää niinku ihan mukavasti niinkun... Mihinkään mä nyt tuossa... Joo. Tässä versiossa on siis tää pienemmällä akulla. Joo, eli paljonko on sitten teoreettinen? Teoreettinen on 340, mutta käytännössä tällä lämpötilalla, mikä nyt on ulkona, niin se on noin pikkasen vajaa 300. Mutta tälle mun autoilulle on riittävä, että jos sitten kokee, että haluaa varmistaa sen 350-380, niin sitten kannattaa ottaa se seuraava versio. Joo. Mutta kyllähän toi nyt aika pitkälle tosiaan riittää, että harvemmin sitä nyt oikeasti niin kun lähtee Lappiin ajelemaan sähköautolla, mikä on aina se ensimmäinen kysymys. Mitenkäs tällä pääsee Lappiin?
täytyy sanoa omalta osaltaan, että näin minäkin ajattelin sen. Kunnes tyttäreni kanssa puhuin, niin hän sanoi, että mieti isä, kuinka usein sä ajat semmoisia matkoja, missä sulla yhtäjaksoinen matka on esimerkiksi 350 kilometriä. Niin, just näin. Mä sanoin, se on ehkä kerran vuodessa. Lähde siitä lähtökohdasta. Ja sitten me päädyimme niin, että mä otin tämän ja hän osti mun auton ja sovimme, että jos mä semmoisia matkoja teen, niin mulla on käytettävissä hänen autonsa. Okei, no niin. Joo. Sähköautoilusta sen verran pitää sanoa, että kyllähän se tuo semmoisen uuden ajattelutavan, että pitää miettiä sitä sähkölatauspaikat, jos se on pidempi matka. Se tuo tämmöistä niinku suunnitelmallisuutta siihen. Kyllä. Et mun ensimmäinen kokemus pidemmästä matkasta oli mennä Pakkasaamuna Vierumäelle golfaamaan ja kuvittelin, että siellä on tämmönen latauspisteitä enemmänkin. Siellä ei ole yhtään latauspistettä. Joo. Jolloinka kun oli pakkanen, niin tämähän kulutti sitä sähköä huomattavasti enemmän. Totta kai. Enkä olisi päässyt sitten takaisin sieltä, niin jouduin avaamaan tuolta K-kaaran sivut tai mikä K-latauksen sivut ja katsomaan, missä siellä on, ja ajamaan Heinolan City Marketiin, jossa oli pikalatausysteemi. Se toimi kyllä sitten hienosti. Joo. Kyllä tää on todella kiva ajaa. Kyllä täytyy sanoa, että oikein semmonen lupsakka kiva. Joo. Mutkaton, että heti niinku tavallaan oli kotonaan tässä, kun tuli tähän ohjaamoon, niin ei ollut sellaista niinku totuttelua. Joo, ei tää niinku tohon istahtaa, niin kun penkin saat oikeaan sijaintiin, niin se on siinä. Se oli jopa valmiiksi oikeassa. Joo. Tuossa mikä toi on? Niin tuossa tommonen. Se näyttää, kun tulee autot eteen, se ottaa siitä sen ja rupeaa sitten, jos sulla on toi tasanopeuden säärin, niin se ottaa siitä sen ja rupeaa itseksiä jarruttelemaan, jos tulee liian lähelle ja tulee risteyksiä ja se ilmoittelee tämmöisiä. Tämmöiselle, joka on 76 vuodesta ajanut autoa, niin semmoiset lisälaitteet hän ei oikein istu siihen omaan tapaan, kun itse haluaa määritellä, että kuinka lähelle menet toista autoa ja tämän tyyppiset asiat. Tietysti turvallisuusjuttu, että jos sattuu, ettei jotenkin epähuomiossa niin ajaa liian lähelle, niin sittenhän se... Joo. Sitten sä saat sen säätää siitä, että kuinka läheltä se nappasee sen kiinni. Joo. Et mulla oli ensimmäisessä vaiheessa, se otti sieltä ihan mahdottoman kaukaa, joka oli... Mut nyt se on lähimmällä, niin nyt se on aika lailla semmonen hyvä. Joo. Mut se on todettava, että täällä kyllä ehtii. Joo. Mä huomasin heti, että kyllä se niinku kaasuun saman tien vastaa, niin kuin tietysti sähköautot aina, mutta kyllä tää niinku ihan... Paljonko tässä mahtaa olla se kiihtyvyys 0–100? No, mä oon sen ajatellut näin, että mulle riittävä. Niin. Kyllä yleensä näissä on, että vaikka tulisi minkälainen Porsche siihen rinnalle, niin kyllä nämä yleensä niinku sähköauto sen päihittää. Että... Joo. Mutta harvemmista tulee oikeasti... Se on hyvä tietoisuus. Kyllä. Tietää niinku taustalla, että okei, että ei niinku... Mulla oli vaihtoehtona tämä tai 4. Joo. Mä kävin niitä katsomassa ja istumassa ja totesin, että tää sopii paremmin erilaisille parkkipaikoille. Tässä on riittävät sisätilat, tässä on riittävä ulkoturvallisuus ja koin, että tää on riittävä kooltansa ja euromääriltäänkin. Kyllä. Paljon siinä on hintaeroa nyt siihen 4 sitten? Olisiko siinä 10 000–15 000? Joo. Sehän oli ykkösenä siinä sähköautojen listalla. Varmaan sen takia just, että se on työsuhdeautona suosittu. Niin, se oli ykkönen. Joo, ja tää oli 4. Joo, niin olikin joo. Kyllä. Mä puhuin tuossa alussa potaskaa. Olisiko se ollut niin kuin 3–4-kertainen määrä niitä? Joo. Niitä oli joku 1400, tätä oli 400–500 kappaletta. Kyllä. Huomaan, että seuraamme samoja tilastoja. Ja sen verran pitää sanoa, että mähän vuosi sitten ostin sen Peukeutin. Niin. Ja silloin talvella kävin sen Mersu-kauppiaan kanssa keskusteluja. Puhuttiin näistä autoista ja silloin mä en ollut vielä valmis sähköautoon, vaan otin vielä bensa-auton. Mutta tämän vuoden kuluessa
muuttui tää tilanne ja tuli näitä kohtuuhintaisempia, koska en nähnyt tarkoituksenmukaiseksi sijoittaa johonkin Teslaan, joka maksaa sen, mitä maksaa. Että tää oli niin kuin hinta-laatusuhde on tässä lähellä jo sitä, mitä on järkevä autoilu ja auton kyllä. Tällä ajomäärällä, mitä mä teen. Joo. Sitten tosiaan käyttökulut on edulliset, että huoltoa ei juurikaan ole ja sitten sähkökin vielä toistaiseksi on sillä tavalla edullista. Mullahan on myöskin se tilanne, että mä en ostanut tätä omaksi, vaan mulla on yksityisleasingillä tämä 3 vuoden sopimuksella. Okay. Otin kokeeksi myös tämmöisen, että pitää elämässä kokeilla monenlaisia asioita. Mikä se on se yksityisleasingissä tällaisen niin kuukausi-leasingin hinta? Jos et sä tee mitään etumaksua, niin se on 600 ja sitten kun mä teen etumaksun 3 vuodelle, niin se on 321 € kuukaudessa. Okei. No niin, se on ihan... Se on kohtuullinen. Kohtuullinen, joo. Ja sitten siitä tulee, että tämähän on huoleton. Niin on. Kyllä, miellyttävä peli. Voin kyllä suositella tätä. Joo. Ei ole niinku mitään semmoista löytynyt, joka ei olisi ollut semmoinen, mitä odotin. Tosi hyvä niin kuin näkymä joka suuntaan. Että tää on... Ei ole semmoisia kuolleita kulmia tässä. Että tää on niin hyvä. Sitten painaa vaan tosta noin, se on niinku pysäyssä. Okei, siihen tulee se silloin se on niinku siinä. Selvä, kiitoksia. Oikein miellyttävä ajokokemus. Noniin.